Otetaan vieraaksi rakas Kreikan tukipaketti, Venla palkittu, kaikkien sisältöjen moniosaaja, mahtava mies, Konstantinos Kogi Mavromihailis! Mä tunsin heti jotain semmoista sieluveljeyttä Kogin kanssa. Hän on vähän samannäköinen, tumma, komea mieshenkilö ja juttua riittää ja veikeyttä on. Mahtavaa, että pääsit vieraaksi. Kiitos kutsusta, hei. Kerro sun kreikkalaisista juurista. Mulla on siis mun isoäiti, Jaja. Hän on semmonen tyypillinen kreikkalainen mummo. Okei, okay? Et sen kotona tuoksui aina ruoka tai puhdas pyykki. Ja sit illalla, kun illastettiin, niin meillä oli 100 vuotta vanha pöytäliina, vitivalkoinen. Ja vaikka mulla vähän levis mussakaan siihen piennä poikana, niin seuraavana iltana se oli taas vitivalkoinen. Mä en tiedä, miten mun mummi sen teki, mut se oli velho. Ja nyt mä odotan teiltä mun mummin tasoa. Aika pahaa. Vähän huolestuin, kun täysin, että Gogi on siinä ja hän on aika tarkanoloinen mies, että mitä meillä onkaan edessä. Ihanaa, että sä oot täällä. Mä en tiedä, onko susta nyt hirveästi apua tässä tehtävässä, mutta oot nyt kuitenkin. Sä toit jotakin meidän kilpailijoille. Kyllä, mä toin jotakin. Tässä on siivousaineita, mutta nämä on kaikki kreikaksi. Oh. Ja mä oon hyvin pahoillani. Mä en voi auttaa teitä, koska mä en osaa kreikkaa. Tsemppiä. Miltä kuulostaa? Tosi hyvältä. Mielenkiintoiselle. Kreikan kieli ei kyllä luonnistu millään syrjää, että silloin kun oli koulussa kreikan tunteja, niin mä taisin olla pois. Tässä tehtävässä te puhdistatte pöytäliinoja puhdistusaineilla, jotka Kogi toi, mutta siellä saattaa olla siis joukossa jotain muutakin. Se selviää teille sitten tehtävän edetessä. Aikaa teillä on 30 minuuttia tämän suorittamiseen ja voittajalle on luvassa etu seuraavaan tehtävään. Ootteko te valmiita? Jep. Teidän 30 minuuttia käynnistyy nyt! Heräs kyllä semmonen pieni huoli siinä kohtaa, kun täysin, että ihan omillaan ollaan tässä. Että varmaan aika vahvasti täytyy intuitioon ja hajuaistiin luottaa. Outo haju! Ihan jolle sampoolle tuoksu. Mä kato, Sampolla eri taktiikka. Ai! Se alkoi strapaa noin eka. Se ei rynni. Tähän. Se on helvetin hyvä. Ei sitä pitäisi olla. Ei oikein impasi. Saippuapullo siinä hyllyssä, niin se näytti saippualta. Ja ehkä tuoksukin pikkusen saippualta. Mähän valitsin sitten sen öljyn. Sitten mä otin varmaan hammastahnaa, kloriittia. Ja sitten oli jotain aika emäksi sen tuoksusta. En tiedä, mitä se oli. Mä otan nää. Mä lähden nyt sillä testailen, että otan barin täältä ja sitten Aurin niksejä kuunnellen aikaisemmin, niin lähden tästä näin eka valuttaan tätä likaa niin kuin näin poispäin. Ja katsotaan, mitä sitten on enää tehtävissä. Nyt osaan tänne. Tadaa. Jota on mennyt munkin kovaa kaali. Mut nyt tietysti, että mitä siihen ensin laitetaan. Vartalovoidetta ajattelin, että se voisi hyvin kostuttaa sitä, niin kuin, ja kun siinä on vähän rasvaa, niin se voisi vähän kostuttaa sitä tahraa ja sitten just rasvaa, jos se vaikka niin jollakin tasolla saisi sitä tahraa sitä kautta vähän parempi irti siitä kankasta. Suuri haastehan siinä oli se, että kun et tiennyt yhtään mitään, mitä siellä niissä purnukoissa on, että